Logitech Part 2, mulla on Pleikka 4, sulla on 2. Mä oon pelannut niin paljon, et muut on grotoppi aks. Hamumu on rikas niinku palmupuu, mun naama on hieno ja viileä, sulla on rumasuu. Hamumu on tuolla mun pihal, isakelli ja trage, et mulle ja huutaa, et se vaan peli on. Mä vastaan sille nekroturpa kiinni, fluidis heittää muoveen seinää. Fluidis liimaa teipin pippeliin, kun yks aamu ei noussut enää. Kysy äidit, miks mun pippeli ei nouse, kun nää mun Brawl Stars vaimon. Äiti sanoo, et vaimo ja vaippa vaihtoon, sit valot mun näppistä paiskoo, koska fluidis aamunan kaupassa tehdä aikoo. BFG, varmaan kun pappa leikkaa partaa, fluidis istuu pöntöllä ja syö rankaa parsaa. Fluidis samalla krovillana, kun pöntössä lilluu mun hikiset mustat ruskeet piireet, saatana ruumat likaset paskat. Kledos antaa silmää ja syön sen rahat ja safkat. Sit kun on aikuinen, en mä aio mennä koskaan töihin. Mä vaan aion tehdä räppiä joka päivä ilman äitin lupaa katoa öihin. Pleikka, vieressä istuu muna esillä. Veikka, huutaa kun mä aina pelaan mun pleikka. Seikkailuja mun pleikan sisällä, mulle ei oo ees toimivaa isää. Mut Veikka antaa mulle lisää makkara sisään. Logitech Part 2, mulla